Let's go, let's go! On ihan tilava tää koppi tosiaan tässä. Joo, kyllähän tuo alkuun tosiaan niin vähän hurjalle tuntuu, että aikamoinen mekkala on ja ei hyvää ihmettä enää minun ikäiselle ensinkään, mutta kyllä tää on ruvennut tottumaan. Ei tää tälleen pintakaasulla, niin ei oo paha iäni enää. Hyvin näkee täältä kopistakin, kun ympäriinsä on tuota flexi, niin ihan hyvin näkee tuonne pihalle tosiaan. Tosiaan niin kuin huomaatte, niin meillä on ratti, sitten meillä on jarru ja meillä on kaasupolinta. Avataanhan vähän tästä, saa mukavasti ikkunat tälleen auki. Ikkunat auki, niin ilma kierretään ja sittenhän tästä saa vielä tän etuikkunankin auki, jos haluaa. Siinä on kaasujousut, niin se nuunikkeasti aukeaa nätisti tosta. Nohoi, nyt rupes homma pelaamaan. Siinä on tosiaan, siinä on pistoke löytyy. Joo, virrat laitoin vielä, niin kuin varmaan kuuluukin, niin ruppee puhaltamaan. Elikkä siinä on lämmitin myös. Siinä on viilennys ja sitten on lämmitys. Puhaltimet on siinä, voi sieltellä tuollaista ja sitten on vielä voimakkuus. Noin ihan normi niinku aatossakin. Ja tuolla on vielä yhdet tuohon tuulilasille, jossa huurussa tai muuta. Tämmönen koppi. Siinä on pelkäjälle paikka. Aika mukavan tuntuiset. Nämä on vähän niinku tämmöset kuppipenkit tässä. Hyvän tuntuiset. Ihan siis ryhdikkäät istuu. Ratti on hyvän tuntunut ja itse tykkää ajella pitelle aina tuosta kiinni ja käänne. Sitten on ihan normi viiksi, vilikut ja pitkät siitä saa päälle. Ja itse tykkään todella paljon tästä isosta digitaalinäytöstä. Siitä on tosi helppo seurata. Tosi helppo seurata tuota nopeutta. Todella selkeä. Meillä on 2 ajoasentoa. Siinä on sportti ja eko. Minä oon ajellut ekolla ja sporttihan on niinku oli tuossa Outlanderissakin, niin kiihkemmin ottaa kaasut. Menusta vaihtuu moottorin lämpötila, akku, asetukset, kierrokset, nopeustilaa, moottorin lämpötilaa. Sitten on tuosta nuunikkeasti männöö nuo sattuun tuulilasiin tuommoisille. Tää on mukava, kun ollaan parkissa, niin saa tuosta ilman kiertämään. Tai jos on mehtähommissa tai muissa, niin saa kopin tuulet tunne. Siinä niinku näkyy, siinä on pyyhkiä. Ja tuossa sitten tuommoinen boksi. Siellä on vielä säilytystilaa. Ihan mukavasti mahtuu tuohon ja tästä voi pitää sitten kiinni kun männään peräluisussa tai muuten vaan ajellaan, niin siitä on mukava pitää kiinni. Jalkatilaa yllättävän paljon. Tuossa on tuommoinen pikkuinen lokero, minun on pitänyt sinne avata tätä puhelinta ja tuonne mahtuu lisää ja tuonne mahtuu kans lisää. Ja tälleen jos yksinään on, niin tuohon mahtuu reppu tuohon kyytiin. Ja turvavyöt on tosiaan molemmille puolille löytyy, siellä on mukitelineet on tuolla alla ja laatikko on ihan samalla viisiin niin kuin tuossa Outlanderissa, mutta on vaan toisinpäin, eli parkki on täällä eessä ja eteenpäin menevät vaihteet, niin on täällä takana. Parkille pistetään tässä semmonen ominaisuus, että tää on aina pistettävä parkille, kun tän sammuttaa tästä kun lähtee, niin se käy muuten käy hälyttämään, jos ei oo parkilla. Hypätäänhän sitten tuonne
pihapuolelle kahtamaan. Vihdoin ja viimein, miltä se näyttää. Mutta tässä voidaan kahtoa vähän, niin ihan siellä on hyvät tilat. Hyvät tilat. Kökötte. Tuommoiset kuppipenkit. Ne on ihan mukavat ja penkisäätö on kans tuolla alapuolella. En tiedä näkyykö tuolla. Persettähän se hiostaa tuo nahkapenkki, mutta hyvä siinä on istua. Ei siinä ole mitään. Ovet aukeaa niinku urheiluautossa, eli tältä etupuolelta. Ja siinähän se ois. Can-Ami Maverick. Tää on tosiaan yksipyttynen ja jos verrataan Outlanderiin, niin siinä lähti höpinää kyllä ihan eri viisiin, että oli kyllä hienot äänet Outlanderissa, kun oli kaksipyttynen, mutta tää on siitä ollut nyt hyvä, mä oon huomannut, että tää ei vie ainetta, siis todella vähän, ainakin tuolla ekomoodilla viepi ainetta, että ei oo montaa pykälää männyt ja on kuitenkin ajanut jo ihan jonkun verran. Tässä on hienot ihan tämmöset katupyörät alla. Todella tyylikkäät mustat vanteet siinä. Tää on aika hurjan näköinen vehe. Niin kuin näkyy, lyhyt ja tuommoinen hyökkäävä. Itse tykkään tästä keulasta. Keula on aika muhkea häijyn näköinen. Hyvän näköiset nuo putket kun menee tuossa. Tästä keulasta tää on todella siisti näköinen. Virtaviivainen. Ihan tuommoinen muhkeen näköinen, ei oo semmonen rimpulan näköinen. Kahtoke, onko miten häijy? Ja se on muuten lukkoperä, eli tässäkin hiekalla olisi ihan kivaa piästellä. Ja varmaan talvella. Niin. Siinä on 4 vetoa kautta takavetoa. Ja totta kai hidas ja nopea vaihteet. Vetokoukku löytyy ja tosiaan venettäkin on käynyt jo sillä puottamassa. Ja kun peruuttelee, niin tästä takalasista aika hyvin näkee katsoa taaksepäin. Että omasta mielestä oli helpompi tuolla mönkkärillä oli puotta. Ei tarvinnut kuin pientä kääntää, niin kaiken näki hirmu hyvin. Tuohan se vähän eri asia, mutta hyvä on puotta ja ei paljon kakistellut kun nosti ylös. Ainut vaan kun tossa ei ole mitään käkkäriä tai muuta, niin on vähän hankalaa lähteä aina siitä rampilta sitten ylöspäin. Mutta puotellaan joku kerta ja kahotaan tuossa. Semmonen jos kuka miettii hommaa vasan, niin aivan ehdottomasti itse ottaisin tähän on semmonen peräboksi saatavilla. Elikkä tähän semmonen umpiboksi. Vähän niinku Outlanderissakin oli, mutta koska no kyllä tää mehässä menee tällä viisiin varmaan joo. Siihen voi heittää moottorsahaa tai reppua tai öljykanisteria tai bensakanisteria tai muuta, mutta kun lähdet tuonne ajamaan, niin ei siihen uskalla kyllä mitään laittaa, kun se on tuo takareuna sen verran matala, niin tullaan yli tuolta tai aika hyvin pitäisi siitä. Nää on hienot nää takavalot, tämmöset pitkulat. On se aika villin näköinen kulki. Kyllä me alkuun mietin, että ei hyvää ihme meikäläisellä tämmönen. Näinköhän meikäläisen juttu, että mutta kaikkea pitää kokeilla ja oon me ruvennut tykkäämään tästä. Kyllä tuo, sanotaanko, että mönkkäri on ehkä meikäläisen hommiin niin hyödyllisempi vehe. Mutta sanotaanko, että varmaan niinku tääkin nuorisoa ajatellen niin erittäin mainio peli. Sehän on vähän kuin autolla ajaa sitten rahaa, jos on laittaa vähän enemmän kuin moppon, niin ehdottomasti varmaan hyvä ja turvallinen vaihtoehto. Että on se turvallisempi tuommoinen ja sit saa jo vähän tuntumaan tuolla liikenteessä vähän kuin ois autolla ajanut. Että sit voit suoraan vaihtaa auton kun ikkää tulloo tarpeeksi. Saap ajokortin tai sitten pitää ihan kakkosautona niin kuin meilläkin tällä hetkellä niin rellu on ja sitten niin tää on ihan täysin kakkosauto. Ei mitään. Ja nyt kun syksy on niin sehän menee ihan täydellistä kun on katto pian päällä ja
näinnikkästi. Lämmitin on kuulkaa ja kaikki, niin ei siinä oo mitään. Se männöö ihan hyvin. Todennäköisesti kyllä me uskoisin, että siinä joku ohjaustehostinkin on, mutta vähän on raskas kääntää tuota rattia. Mut sekään ei oo ongelma ja sekin on vaan hittaammassa vauhdissa, että ei se sitten kun on enemmän vauhti, niin ei se kyllä sitä ihan yhdellä kädellä pyörittele. Ei siinä oo mitään. Enkä tiedä kuulitteko mitään, kun ajeltiin tuossa ja höpöttelin tuolla sisällä, niin otetaan nyt tähänkin, niin se on vähän kovaa ääninen tuolla sisällä. Et se ulos se ei kuulosta paljon miltään, voidaan pistää käyntiin itse asiassa se vaikka tuosta niin kuulette. Tuosta lähtee ihan vaan nops. Mennään pihalle. Niin kuin kuulette, niin mukava pikkunen pöpötys ja kaasuukin kun antaa, niin semmonen mieto. Mutta ei oo semmonen jumputus niinku Outlanderissa. Mut joo, alkuun kyllä arveli, kun mä niin sinne sisällä, että on kyllä niin kovaa ääninen, mutta on sillä nyt kun on viikon ajellut, niin on siihen tottunut ja nauraskelin jo tuossa, että johtuuko siitä, että on kuulo lähtenyt, mutta ei se. On siihen tottunut ja ei se oo pahaa. Siinä on kyllä asennetta, tuossa on asennetta oikeesti. Kahtokaa. Vitsi sais hienon musiikkivideon kuvattua, kun ottais vähän kiesiä tuolla ja kuvaiksi. Joo. On kyllä mukava päästä kokemaan. En ois vuosi sitten uskonut, että tämmöselläkin tulee tänä päivänä ajeltua. On kyllä hauska. Ja se soveltuu meikäläisen hommi jo ihan tarpeeksi, kun siinä on 4 vetoa ja vetokoukku, niin ne saa sillä venneen puotettua. Ja sitten se on myös tuommoisissa työhommissakin, pienemmissä työhommissakin, niin mennään ihan hyvin. Eli kuunneltiin, että ei oo kovaa jäänyt. Hyvä on jousitus kans kun ajeloo töyssyihin, niin ei tarvi paljonkaan ainostella. No problem, sanotaanko näin. Joo, tää oli tämmönen esittelyvideo ja iso kiitos Marinelle kun mahdollistatte tän. Ja tosiaan Marinen kanssa yhteistyössä toteutettu video. Käykää ihmeessä tsekkaamassa ja siellä on ammattitaitoista porukkaa, kysykää lisää, laittakaa vaikka tuohon video alle kommenttiin, niin meikäläinen selvittää sitten, jos sen itse tiedä, niin kyssäreitä tulemaan. Ja sanotaanko niin nuorisolle varmasti aivan huippupeli ja turvallinen ajomuoto ja miksei vaikka sitten lapsenmielisemmällekään tai niinku meikäläisellekin, niin kakkosautona mä näen ihan hyvin, että 60 se kulukee ja autokortilla saa ajaa. Sitten onko se nykyään näille nuorempana, niin pitää olla se mopoautokortti. Kortti tuohon ja näännikkästi. Se on hieno peli kyllä, katseita kääntyy. Ei mitään, iso kiitos kun olit videolla mukana ja katsotaan mitä keksitään seuraavan kerran. Voitte laittaa tuonne jotain kommentteja kommenttikenttä, jos haluatte testata jotain tai videoehdotuksia, mihin Mavericilla kiivetään, niin pankee ihmeessä kommenttikenttää. Ei mitään, palataan seuraavan parissa. Jätä peukku videolle, tilaa kanava, se on moro.